No hei! Voi, Hei! perse. No, teillä oli kyltti tossa ulkona, että voi tulla ilman ajanvarausta, niin olisiko teillä nyt aikaa? No vittu. Joo. Oh, ihanaa! Niin vittu onkin. Aivan. Ajattelin, että jos joku pikku kampaus laitettaisiin. No ei näistä sun saatana höyhenistäs isoa kyllä saiskaa. Aivan. Mulla on illalla semmonen pieni tapaaminen. Joku tiuhatukkien vuosikokous vai? Jeppistä jee. Vanhan kaveriporukan kanssa. Onks teillä kaikilla tää saatana sama keripukki? Joo. Vaikka kun semmonen lettikampaus. Vai oikein lettikampaus? Noista sun 2 karvasta vai? Aha. Mutta joku tosi hillitty ja huomaamaton. No mitäpä sitä paskaa